Miksi ripsien pidennyksiä pitää pestä? Eli kun sulla on laittu ripsien pidennykset ja sitten sen jälkeen, jos sä oot 3 viikkoa pesemättä niitä ja meet sun ripsiteknikolle, että no niin, että laitetaan huoltoa, niin luultavasti se joutuu niitä putsaan siellä alkuun todella pitkään ennen kuin se pystyy sit alkaa laittaa sinne niitä ripsien pidennyksiä. Sinnehän kertyy myös tosi paljon kaikkea niin sun ihosta ihan sinne tyveen, vaikka sä et käyttäisi yhtään mitään meikkiä. Niin silmästä rähmää, sillä on paljon suurempi pinta-ala, mihin kertyä sitä likaa. Esimerkiksi Chrysanthee-tuotesarjalla on oma puhdistusvaahto ja puhdistusgeeli, millä niitä ripsiä voi pestä. Ja silloin, jos sulla on volyymiripset, niin ne viuhkat pysyy auki paremmin, jos ne on puhtaat. Sä kuvittelet, että siellä on niin kuin niitä ohuita ripsiä, myös kuituja semmoisessa viuhkassa. Tälleen, näin. Ja sitten kun sinne tyveen alkaa kertyä kaikkea rähmää ja muuta jännittävää, niin ne alkaa sieltä niinku jäämään toisiinsa kiinni tälleen ne viuhkat. Elikkä loppujen lopuksi sulla on vaan semmoinen sumppu siellä niitä ripsiä, eikä sitä viuhkaa enää ollenkaan. Kaikki öljy, mitä sun lähtee ihosta, kaikki mitä sinne kertyy, kaikki pöly, kaikki lähtee irti ripsien myksien puhdistusaineella. Blefariitti eli silmäluomen tulehdus. Sun ripsien pidennysten huono hygienia voi aiheuttaa sen, että se tyvi tulehduttaa sun silmäluomen. Myös se, että jos sun ripsien pidennykset on väärin tehty, eli jos siellä on semmoisia ripsiä, jotka osuu sun luomeen, niin ne voi rikkoa sitä ihoa ja sit varsinkin jos sinne kerääntyy likaa, niin silloin se tarkoittaa sitä, että sinne voi muodostua se tulehdus. Kannattaa oikeasti varmistaa aina se, että sun ripsiteknikko osaa asiansa. Niitä on niin paljon huonoja tekijöitä tuolla markkinoilla. Kannattaa itse myös pitää huoli niistä ripsistä. Et se ei riitä, että sä käyt kerran kuussa huollattamassa niitä ripsiä, vaan sun täytyy myös itse pestä niitä päivittäin. Se ripsiteknikko haluaisi paljon mieluummin heti päästä hommiin, kun se aloittaa tekemään sulle ripsihuoltoa, eikä sillä että se käyttää puoli tuntia siihen, että se puhdistaa niitä sun ripsiä sieltä ja sitten se laittaa sinne muutaman viuhkan lisää, mitä se kerkee siinä ajassa, kun teillä on ripsihuolto. Please, putsatkaa teidän ripsiä, te vältytte sillä paljolta pahalta. Mä omistan siis 2 ripsien pidennyksiä erikoistunutta liikettä, Jyväskylässä ja Tampereella semmoisen paikka kuin Ripsibar. Ja me ollaan tässä vuosien varrella törmätty todella järkyttäviin ripsien pidennyksiin. Osa johtuen siitä, että asiakkaalle on annettu jossain muualla huonot ohjeet, älä pese näitä ripsien pidennyksiä, älä koske niihin, älä harjaa, älä kastele. Ja sitten ne ripsien pidennykset on lähtenyt keräämään kaikenlaista inhottavaa sinne tyveen. Ja sitten välillä ollaan törmätty semmosia, jotka on vaan todella huonosti tehty, eli siellä on tosi paljon liikaa liimaa, siellä on tosi paljon liikaa kuituja ja kaikkea mahdollista. Plus jos siellä on vielä ne liat, mitä sinne on kertynyt, niin se ei ole nätti näky. Useimmiten tehdään se, että ne poistetaan kaikki ja sitten tehdään joku toinen kerta sinne uudet ripset. Silloin me pystytään siitä vastaamaan, että ne on turvalliset ne ripsien pidennykset. Kysy sun ripsiteknikolta, myydäänkö heille ripsien pidennyksiin tarkoitettua puhdistusainetta ja osta sellainen mukaan. Ja meidän verkkokaupasta eli wondo.fi saa myös Chrysanthee-tuotteita, eli osoitteesta ripsibar.fi/blogi löytyy lisäinfoa ripsien pidennysten puhdistamisesta ja kaikesta mahdollisesta ripsiin liittyvästä.